Katsotaanpas tuosta noin. 22 on huoneen lämpö. Tökätään tämä piikki tänne potsiin, etsitään tästä iso kohta, siis paksuin kohta, ja lykätään se tuota myöten vaikka tuosta kohti. No, herttinen sentään. Siinä. Katsotaan vähän miltä näyttää. Alkas olla muuten varmaan aika lähelle uunivalmista. 10 astettahan se olisi hyvä olla, kun se uuniin tyrkätään. Tässä on mallaspossun kinkku. Ja painoa tällä on nyt raakapainoa semmoinen 5,3 kiloa, eli tässä tulee varmaan semmonen joku vähän reilun 4 kilon kypsä kinkku sitten, ja aivan juuri semmonen kuin piti ollakin. Ja paistopussissa tosiaan on kinkku. Se vähän alle 10 menee vielä, mutta se ei haittaa mitään, koska mulla on vielä maksapatee tuossa tekemättä. Muistatte varmaan minun aiempien vuosien videoilta. Mä oon näyttänyt sen varmaan 2 kertaa, kuinka se tehdään, jos mä nyt en enää tänä vuonna sitä näytä. Mutta tämä hetki on aina niin mehevä ja herkullinen kuvata. Kuva ei anna oikeuksia maulle, sillä tämä oli herkullista. Otin tuosta testipala, että oli varmasti kypsää, kun minä vähän epäilen tätä uunin lämpötilan toimivuutta aina välillä. Mutta siis tässä maksalaatikkoa itse tehtyä oikein hyvää. Tässä on porkkanalaatikkoa itse tehtyä myöskin oikein hyvää. Ja tässä on maksapateita, josta tuosta otin jo ennakkomaistiaisia pienen viipaleen, koska tätä on ihan hieno määrä. Tässä niin varmasti riittää meille ja vähän jaettavaksikin, mutta oikeasti tämä on mahtavan hyvää. Suosittelen, jos ette tiedä mitä tämä on, niin katsokaa minun aiempien vuosien jouluvalmisteluja, jouluruokia. Siellä on ohjetta ja myöskin tämä ohjehan on tuolta Patakakkosen jouluruokakalenterista, eli tämä historiallinen kokki Jaakko Kolmonenhan tämä aikoina on sitten julki tuonut. Mutta nyt alkaa olla se aika, että itse tämä kuuluisin jouluruoka, eli kinkku, olisi lähdössä uunia kohti. Ja sehän lähtee justiinsa nyt. Pannaan uuni oikeille asemille ja sit mennään. Nyt lähtee. Uuni on 200 astetta. Ja 200 astetta ja tämä saa pötkötellä semmoisen noin tunnin ajan täällä parissa sadassa. Tämä on tuo vähän liian lähellä vastuksia. Pannaan vielä yksi pykälä alaspäin varmuuden vuoksi. No niin, nyt näyttää hyvältä. Tuo ulkopuolelle tuo anturin piuha ja kytketään tähän lämpömittariin. Oikein maukasta ja rauhallista ja hyvää joulua ja joulun aikaa kaikille. Toivottaa M-Kähäri omine kanavineen. Nyt näihin kuviin ja kinkkua odotellessa, näihin kuviin ja tunnelmiin, viettäkää hyvää joulua ja syökää hyvin ja nauttikaa. Ja viettäkää rauhallinen joulu. Morjesta, moi, palataan taas.